Sähköauto-uutisista terve. Tämän päivän uutislähetyksessä on sitten vähän tämmöisiä uutissähkötyyppisiä juttuja. On tulossa uusi hurja yli 1500 hevosvoiman sähköauto. Sen lisäksi kaiken näköisiä uutissähkeitä. Tässä ei ehkä tämmöisiä uutisjytkyjä nyt heinäkuussa oikein ollut, mutta mä ajattelin, että mä teen silti tämmöisen videon nyt, missä katsotaan vähän läpi tämän menneen muutamien päivien uutisia, mitä on sähköautomaailmassa tapahtunut. Mutta aloitetaan tällä hurjalla yli 1500 hevosvoiman sähköautolla. Ja tämä Xiaomi SU7 on siinä mielessä tälle kanavalle tärkeä tuote, että se oli ensimmäinen sähköauto-uutinen, jonka mä tein, tämä SU7. Ja nyt siitä on tullut sitten, ei riitä se Max-versio, vaan siitä on nyt Xiaomilta tullut Ultra-versio, jossa on yli 1548 hevosvoimaa. Siinä on 2 V8-moottoria ja 1 V6-moottoria, eli ne V8 on ilmeisesti täällä taka-akselilla ja sitten 1 V6 tässä etuakselilla. Ja niistä tulee yhteensä 1548 hevosvoimaa. Niin, Xiaomi on nimennyt heidän sähkömoottorinsa V8 ja V6. Saattaa olla joidenkin mielestä ehkä vähän erikoinen sähkömoottorille, mutta näin on. Eli yhdessä Xiaomi V8-moottorissa on 578 hevosvoimaa ja 635 Nm vääntöä. Eli näitä on siis 2 taka-akselilla. Eli tässä on enemmän hevosvoimia kuin esimerkiksi Bugatti Chironissa. Ja sen lisäksi tässä on uusi nimenomaan tämmöiseen kilpa-autoiluun tarkoitettu akku, CATL:n Kilin 2.0, joka antaa virtaa 1330 kilowattin teholla. Ja mikä tässä on merkittävää, niin myös vielä 20% lataustasolla se antaa 880 kilowattia, eli se ei romahda valtavasti. Ja mielenkiintoista kyllä, että tämä on LFP-akku, eli nyt on siis huippusuorituskykyinen akku sähköautoissa, joka on LFP, eli rautafosfaattiakku. Siinä on 897 voltin latausnopeus ja sen auton lataa uudestaan alle 12 minuutissa. Toivottavasti myös olettaisin, että lämmönhallintakin on kunnossa, koska on tämmöisen niin kuin kilpa-autoiluun tai racingiin tarkoitettu akku. Eli tällä hetkellähän varmaan ainut markkinoilla olevista autoista tämmöisellä hyvällä lämmönhallinnalla on Hyundai Ioniq 5 NS, eli Porschet ja Teslat ja kaikki ylikuumenee melko pian niillä vakioasetuksilla, mutta Hyundai on saanut semmoiset akut, että sillä pystyy ajamaan Nordschleifeäkin akun riittäessä loputtomasti ympäri. No tietenkin tämmöinen huippusuorituskykyinen auto tarvitsee myös erittäin tehokkaat jarrut. Tässä on AP Racingin korkeasuorituskykyiset jarrut, jotka on nimenomaan kilpa-autoiluun tehty 6-mäntäiset jarrut ja ne kestää yli 800 asteen lämpötiloa ja tietenkin sitten moottorijarrutus löytyy myös. Se moottorijarrutus toimii 0,6 G:n voimalla ja sitten kun käytetään jarruja, niin jarrutusteho tai pysähtyvyys on 2,36 G:tä. Eli 100 nollaan kilometrin tunnissa se pysähtyy 25 metrissä. Ja sitten toiseen suuntaan taas kiihtyvyys 0-100 on 1,97 sekuntia. En tiedä sattumaako, että se on vähän parempi kuin Tesla Model S Plaidilla tämä ilmoitettu luku. Ja 0-200 on vähän alle 6 sekunnissa. Mä oon nähnyt noita Plaidin mittauksia, niin taitaa olla 0-200, mitä käyttäjät on, Teslahan sitä ei mainosta, mutta käyttäjien mittaukset siellä vähän yli 6,5 sekuntia. Ja huippunopeus 300 kilometriä tunnissa ja sinne se kiihtyy 15 sekunnissa. Tuossa kuitenkin puhutaan myös 350 kilometristä tunnissa. Ja paino, tämä on mun mielestä aika hyvä. Tämän paino on vähän alle 1900 kiloa, eli tämä on Model 3 painoluokkaa, eikä Model S esimerkiksi.
Eli ei mikään sähköautoksi huikein painava, ja onhan tämä nyt sitten kuitenkin semmoinen 600 kiloa kevyempi kuin esimerkiksi uusi Bemari M5. No, tämä eroaa sitten siitä normaalista SU7 myös valtavan takaspoilerin ja monien muidenkin asioiden osalta. Pituuttahan tällä on aika huimasti, melkein yli 5,2 metriä pitkä, että tämä on paljon pidempi auto esimerkiksi kuin Model S, joka on karva alle 5 metriä. Ja tarkoitus olisi tällä nyt sitten Nürburgring Nordschleifen Enkka ajaa siellä tällä hetkellä nopeimman 4-ovisen sähkösedanin Enkka on tämä uusi Porsche Taycan Turbo GT, joka on ajanut sen 7 minuuttia 7 sekuntia. No sitten tietysti kilpa-autoja, sähköautoja, niin kilpa-autoja IDR on ajanut sitten vielä minuutin nopeammin kuin tuo Porsche 6 minuuttia 5 sekuntia. Mutta tämä nyt on siis 4-ovinen sedan. Että enpä tiedä sitten, onko tällaista mallia koskaan tulossa meille tänne Eurooppaan myyntiin, mutta ihan mielenkiintoinen tuote, vaikka ei varmaan itsellä ikinä semmoista tule olemaankaan. Sitten näitä muita uutisia. Zeekr, tämähän on Geelyn yksi merkeistä. Ruotsissa heillä on jo showroom. Zeekr aikoo myöskin perustaa tehtaita Eurooppaan näiden tariffien takia. Tällä hetkellä ei tiedetä, käyttävätkö he esimerkiksi yhdessä Volvon kanssa niitä tehtaita. Volvolla löytyy Ruotsista ja Belgiasta tehtaita. Volvo ja Zeekr ovat siis molemmat Geelyn brändejä, kuten myös Polestar. Niin heitä nyt sitten harmittaa tämä 19,9% tariffi, ja siitä syystä he pyrkivät sitten rakentamaan Eurooppaan tehtaan, ja Zeekrilläkin on kovat tavoitteet kasvaa maailmassa. Sitten seuraava, Volkkari ja XPeng, kiinalainen valmistaja, tiivistävät yhteistyötä sähköautojen osalta. Heillä tulee yhteinen, tämä tulee ainakin nyt alkuun, he puhuvat tässä lehdistötiedotteessa, että tämä koskee Kiinaa, eli Kiinassa kiinalaisille sanottiin tässä lehdistötiedotteessa. Kiinahan on sähköautoille ja myös Volkkarille kokonaisuutena kaikista isoin ja tärkein markkina, että siinä mielessä järkevää, että sitä markkinoidaan ainakin niin. Mutta ehkä tämä tulee vaikuttamaan myös siihen, että minkälaisia autoja sitten myydään täällä Euroopassa. Eli heidän on tarkoitus kehittää siellä uusi platformi, ja nämä uuden platformin autot sitten tulisi tuotantoon vuonna 2026, ja täällä on pyrkimys sitten päästä saada edullisempia sähköautoja isoimpaan markkinaan, eli Kiinaan. Mutta tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämmöisen arkkitehtuuri- ja ohjelmisto-osaamisyhteistyötä on nyt siis lyhyen ajan sisällä Volkkari tehnyt kiinalaisen XPengin kanssa ja sitten Rivianin kanssa. Toki XPengin kanssa Volkkari on tehnyt jo ennen tätä yhteistyötä, mutta nyt se yhteistyö tiivistyy. Seuraavana uutisena Kia EV5 myöhästyy. Siellä on tämä on Model Yn kokoinen auto ja ollut Suomessakin jo esillä siellä Tallship Raceissa. Harri Salolla taisi olla videokin jo tästä. Suurin piirtein Model Yn kokoinen auto ja siinä mielessä varmasti mielenkiintoinen tuote. Mutta syynä nyt sitten on odottamattomat rengas- ja ohjelmistopäivitykset. Eli alun perin tämän piti tulla jo jossain päin maailmaa myyntiin tänä kesänä, mutta näin ei tapahdu, se sitten hivenen myöhästyy. Mutta jos EV5 odotatte, niin voi olla, että odotus pidentyy hieman. Sitten tämmöinen uutinen, että Tesla nostaa Model S ja Model X hintoja 2 tonnilla kaikissa malleissa tuolla Jenkeissä. Tämä ei ole uusi uutinen, tämä on jo 4 päivää vanha uutinen. Mä oon seurannut Teslan hintoja Suomessa X:n ja S:n osalta. Hinnat ei ole nousseet ja siellä lukee toimitusajaksi marras-joulukuu, että kovin nopeasti semmoista ei saisi edes tällä hetkellä.
Tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että no, mähän puhun näistä ekan vuosipuoliskon myynnistä ja olen myös puhunut S ja X myynnistä kokonaisuutena. Sinnehän on pudonnut maailmanlaajuisesti noin 37% tänä vuonna. Ja Suomessakin myytiin ensimmäisen vuosipuoliskon aikana ainoastaan 8X ja 8S, eli todella, todella vähän. Niin siinä mielessä tämä tulee erikoiseen paikkaan tämä hinnannosto. Toisaalta nämä on nyt 2 vuotta vanhat mallit ja ymmärtääkseni minkäännäköisiä muutoksia ainakaan niin kuin ulkoisesti, mitä voisi nähdä, niin ei ole tapahtunut. Eli Tesla ei ole mun nähdäkseni kehittänyt S ja X lainkaan tällä hetkellä, eli fokus on jossain täysin muualla, 3 ja Y:ssä tietenkin niistä tulee suuri osa liikevaihdosta ja sitten Cybertruck toki myös vienyt varmaan resursseja, mutta vaikuttaa siltä, että Teslalle ei ehkä ole kykyä tai halua kehittää kovinkaan montaa automallia kerralla. No sitten Elon Musk ilmoittaa, että Optimus humanoidirobotti myöhästyy. Eipä siitä sen enempää. Teslalta näitä myöhästymisuutisia aina tulee tasasta tahtia. Ja sitten mainitun Cybertruckin kohdalta, niin Cybertruck on saanut erityisluvan Kanadassa, että se pääsee siellä myyntiin. Eli siellä on ongelmana ilmeisesti ollut tämä drive-by-wire, eli siinä ei ole fyysisesti ratissa ja ohjauksessa mitään yhteyttä, eli se toimii elektronisesti. Eli tällä tavalla sitä ohjausta pystytään ohjaamaan ohjelmallisesti, eli siinä voi olla vaikka no niin kuin Cybertruckissa nyt on, eli se on sillä tavalla dynaaminen se ohjaus kuulemma. Ymmärtääkseni, korjatkaa jos olen väärässä, myös Euroopassa drive-by-wire on kielletty. Eli esimerkiksi Toyotallahan on myöskin muualla maailmassa drive-by-wirea, esimerkiksi PZ4X:stä ja on drive-by-wire-versio olemassa ja sitä on niin kuin ohjaustuntumaltaan kehuttu, mutta käsittääkseni se on vielä Euroopassa ainakin toistaiseksi mahdoton, koska se on lainsäädännöllisesti kielletty. No sitten vielä tämmöinen, että Kiinassa Tesla tarjoaa edelleen 5 vuoden nollakorkoista rahoitusta ja se jatkuu vielä ensi kuun loppuun. Katsotaan, mikä on rahoitustilanne täällä Suomessa. Tietenkin Kiina on ylivoimaisesti tärkein markkina sekä Teslalle että muille sähköautovarmistajille ja muillekin käyttövoimille, mutta Suomessa nyt toistaiseksi mennään näillä 1,99% koroilla. Katsotaan, hinnat on pysyneet ennallaan. Ja 3. oli ainakin viimeksi, kun tarkistettiin siellä tilanne, että tuossa Perfissä ei ollut tarjolla halpaa rahoitusta. 1,99 Perfi-malli 4,88, eli täällä on rahoitusasiat pysyneet ennallaan Teslalla, mutta Kiinassa sitten nollakorkokamppis jatkuu edelleen. Tällaiset pikaiset uutiset. No, video on kuitenkin aika pitkä, mutta tässä oli paljon lyhyitä juttuja, koska ei mitään semmoista jymyjuttua ei mun mielestä nyt tälle päivälle oikein löytynyt. Mitä tykkäsit tämmöisestä läpikäynnistä? Kiva kun katsoit videon. Me nähdään jälleen pian. Moikka!